Tiedättekö mikä tää on? Tää on sähkösuunnitelma. Tässä jaksossa tää on yhteistyössä tehty Spigotin kanssa. Tässä vedetään sähköä ja vesipiuhoja tänne kämppään. Mutta ei muuta kuin intro pari ja sitten tutustutaan tähän paremmin. Ja tähän alkuun oikea vaihe, milloin sitten sähkärit ja putkarit tulee tontille asentaa näitä kaapeleita ja piuhoja, on se, että teillä on kaikki väliseinät paikalla ja mieluiten toinen puolen levytys. Ja sitten tosissaan kannattaa vähän tutkia niitä papereita etukäteen jo siinä väliseinävaiheessa, jotta teillä on sitten oikealla puolella sitten nämä kipsilevyt laitettu, jotta esimerkiksi keittiö on semmoinen seinä, jossa kannattaa olla kipsilevy laitettu, se ei tule niin paljon pistorasioita ja muutenkin silleen, että katsoo vähän, että mihin tulee eniten niitä erilaisia pistorasioita ja katkaisimia, jotta sitten teillä olisi sillä puolella levy, niin pääsee sitten saman tien asentamaan ne sinne paikalleen. Ja toiseksi sähkärit aina tarvitsee jonkin verran tilaa, kuten tuossa näytetäänkin sitten, niillä on aika paljon tätä kalustetta, kaapelia, piuhaa, jota sitten niitä pitää kuitenkin kasata, koska nämä ei tule valmiina kittinä, että nämä olisi vaan niin kuin nostetaan sinne seinälle, vaan nämä kasataan kaikki yhteen ja laitetaan palikat. Ja tosissaan toinen paikka, sitten, mikä pitää olla tärkeänä, niin heille pitää olla sähkökeskuksen lähellä mahdollisimman paljon tilaa ja se seinä siellä valmiina. Ja kuten tässäkin tullaan taas siihen, että kumpi puoli levytetään ensin, niin nimenomaan me levytettiin sähkökeskuksen vastapuoli, koska jos sulla sähkökeskus on tässä, tulisi niin kuin esimerkiksi läpi, niin miten sä tunget sinne piuhat, vedät sieltä, niin sulla tarvitsee olla aina toinen kaveri syöttämässä. Niin sen takia se kannattaa olla aina sähkökeskus näin päin, että teillä on siinä levyä vasten se, nyt kun meillä tulee vielä rungon sisään, jotta sitten sähkömies pystyy tunkemaan piuhat sinne keskuksen sisään, ilman että tarvitsee olla siellä seinän toisella puolella. Nämä on semmoisia muutamia kohtia, että kyllä ne nyt saa tehtyä ne, mutta kulumäärä on vakio. Nois sähkärit ja putkarit on semmoisia, vähän niin kuin rakennusalalla semmoisia tietyllä tavalla ylijumalia, että timpureille tulee kyllä välillä aiheestakin kyllä sanomista, mutta sen takia kannattaa etukäteen sopia, että milloin ne tulee tontille. Meilläkin tässä vähän on muutamia seiniä nyt levyttämättä, mutta kyllä me pärjätään. Näissä seinissä ei onneksi ihan hirveästi tule katkaisemia, niin ne kerätään kuitenkin tässä laittaa paikalleen. Mutta nyt mennään sitten huudattelee akkukoneita ja vetelee kaapeleita tarkemmin ja annetaan sähkäreiden puhua, koska mä en näistä rasioista niin paljon ymmärrä. Mä vaan teen reijät ja asetelen levyt paikalleen. Näytäpäs vähän niitä kojerasioita tarkemmin. Näissä oli vähän erilaisemmat, mitä on itse tottunut. Näin on uudistettu malli, niin näissä on tosi helppo korokerengys, mitä voi ensin laattapintaan pyöritellä ja vesieriste ottaa vasten. Ja tässä on kuusiopolollekin paikka, että voi akkukoneellekin vaikka pyöräyttää. Helppo ja näppärä. Sitten laitetaan näihin korokepalat pohjiin, niin tulee rasiat levyyn tasalle ja ei mene seinään sisään. Nää on vähän tämmöstä askartelua. Eiköhän se mene tälleen pimeäskin. Eikö sähkärit ole tottunut tekemään pimeässä? Ei, me ei tehdä pimeitä tätä koskaan. No. Kyllä.
Muutamia tämmöisiä perusjuttuja näistä pistorasioiden korkeuksista. Eli pistorasia, jotka tulee lattiatasolle, niin ne tulee aina 20 senttiä valmis lattiapinnasta. Siinä on se niinku keskikohta. Ja sitten toinen valokatkaisimet on taas metri valmis lattiapinnasta, se mitä käytetään. Ja sitten siitä ylöspäin, mikäli siihen tulee useampia katkaisimia. Ja sitten mikäli teillä on erilaisia sitten antureita tai yksiköitä, jotka sitten esimerkiksi mittaa lämpöä tai muuta vastaavaa tai saunaohjaimia, niin ne on sitten yleensä 160-170 löytyy. Siinä löytyy vähän eri koulukuntaa, mutta ne on sitten ylempänä. Ja sitten taas, mikäli teillä on esimerkiksi tulee vaikka TV-kaluste, se on 20 senttiä valmis lattiapinnasta ja niitä tulee sitten vierekkäin vaan useita ja valokatkaisimet sitten taas päällekkäin. Ja mutta joo, pistorasioiden kohdalla ja katkaisimien kohdalla nämä on ne perusstandardimitat. Totta kai te saatte just sille korkeudelle, mihin te itse haluatte, mutta jos ette erikseen sano, niin siinä on ne korkeudet. Pystytään elämään tämän kanssa. Tää jännite kanssa. Ei. En vedä, joo. Pari kaapelia. Te mittaatte paljon noista niinku lapuista, niin onko noin siis niinku jotenkin mittakaavassa vai? Et pystyykö sieltä katsoa niinku paljon tarvii jotain tai? Joo, siitä pystyy. Se on yleensä 1:50, niin saa helposti laskettua tuon niinku valaisen pistorasian etäisyyden niinku molemmista seinistä, niin saa suunnilleen tarkan paikan tässä tilassa, että mihin koulausväliin se tulee. Helpottaa paljon tekemistä, kun katsoo kaikki alut valmiiksi, että mikä tulee mihinkin ja sitten siitä lähtee vetämään. Mitäs täällä homma etenee? Täällähän homma rullaa eteenpäin. Olohuoneeseen päin menevät syötöt on saatu vedettyä ja nyt lähdetään toiseen suuntaan. Haluatko nopeasti kertoa, että mitä sä äsken niin teit? Tein jako-rasiat, johon tulee kytkennät. Mitä sä teit niihin? Merkkasin kaikki kaapelin merkit näihin, että mitä mistäkin löytyy. Ja kaapelista löytyy rasialolta samat merkit. Helppo kytkeä sitten rasia. Ja rasian pohjaan merkkasin, että mihin se menee. Helpottaa omaa hommaa ja selkeämpi homma. Minkä takia tähän rasiaan tulee niin paljon enemmän piuhaa kuin noihin edellisiin? Nuo ne on viimeisimpiä ja sitten tästä on otettu niin myös tonne eteen tai käytävään sähköt. Niin sinne ei ole tarvinnut laittaa erikseen rasiaa valaistukselle. Ja siksi tänne tulee muutama piuha enemmän.
Mites kun tehdään kosteiden tilojen sähköjä, niin pitääkö siinä ottaa jotain huomioon? No tässä vaiheessa ei vielä, mutta vesi-iristykset on hyvä tehdä kosteissa tiloissa niin rasioita vasten. Sitten niin, jos on liian lähellä vesipisteet, niin sitten pitää käyttää kauluksia, mitkä on IP-luokitukseltaan siihen tilaan tarkoitettuja. Onko jotain etäisyyksiä, että kuinka kaukana pitää olla vesipisteistä tai jostain? Suihku on muistaakseni 1,20 metriä. No niin. Täällä käytiin tämmöisiä avattavia liittimiä, joita kytketään yläpohjan huippuimuri ja siinä on hienosäikeinen kaapeli, tänne avattava liitin, mikä aukaistaan ja painetaan sitten takaisin. Kaapeli jämähtää sinne kiinni. Eikö enää saa käyttää niitä pyöritettäviä korkkeja vai? No enää ei käytetä pyörittäviä korkkeja. Ne joko nuita, jos on yksi johtiminen kaapeli, niin silloin tökätään vaan perus jousiliitin. Hienosäikeessä käyttää noita avattavia liittimiä. Kyllä. Niin makea fiilis, kun saadaan toi niinku vanha keskus, noin sulakkeet. Kuinka monesti me ollaan tänne sulakkeiden kanssa pelleilty, kun tulee yhtäkkiä piikki tai jotain. Ja... Nyt on kyllä niin villin näköinen, kun kaveri irrotti takakannenkin tästä. Totta kai. Arkahan se, kun ei uskalla sitä ottaa. Kyllä se näyttää meidän silmä kääntää. Joo, ei se kato, se on tos nyt niin tiiviisti, että tätä ei vahingossa pysty rikkoa tosta sinettiä. Et sinne kyllä täytyy sit työntää tonne tauttapään meisseli ja lähteä kääntää että se... Tai no itse asiassa sitä ei saa sinne sitä meisseliä kunnolle. Toi pitää melkein ensiksi katkaista jollain. Et toi ei tosta kyllä nyt ihan itekseen mene mihinkään. Miksikään. Se on mielenkiintoisen näköinen. Täältä se sähkötaloon tulee. Siis sulla on niinku hanska. Mulla on täällä tämmönen jännitettyä hanska kädessä ja sitten mä laitan vielä tämmösen. Tääkin on niinku jännitettyöhön tarkoitettu sulakkeen vaihto kautta. Et sulla on erikseen jännitettyä hanska, jolla sä niin, mulla on oikeastaan nyt vähän niinku tupla jännitettyä hanska. Mulla on tää on jännitettyä hanska, tämä kumikäsinen ja tämmönen vähän tiskihanskan näköinen, mutta tää kestää siis 1000 volttia. Tossa on no. Joo, mutta tätä ei varmaan tehdä silti niinku vesisateella. No ei pitäisi tehdä. Ja toisaalta ei se vesisadekaan tässä nyt hirveästi. Nyt tää pitäisi saada tähdättyä tonne niin, että saadaan. Noin. Sinne meni ensimmäinen sulake. Minkä näköinen se mikä? Sulake on? Tätä nyt ei ihan suoraan jännitettyäksi vielä luokitella, kun sulakkeita laitetaan. Mutta jos mä olisin joutunut tuolta vaikka nyt tää on siis se, no tää hanska kädessä mä uskallan vaikka koskea tonne paljaaseen liittimeen. En saa sähköiskuun, mutta siis jos mä olisin joutunut nyt tuolta liittimästä esimerkiksi irrottaa tämän kaapelin fyysisesti kokonaan irti, ja sitten tässä pitäisi olla mulla kaverin mukana automaattisesti, kun silloin se on jännitettyä, että kun mun pitää jännitteisiä liittimiä. Nyt mä pystyin tekemään tämän jännitettyä niin kuin turvallisesti näillä menetelmillä. Niin mä en välttämättä tähän nyt tarvinnut kaveria sitten. Mut. Kerrankin saa luvan kanssa hiplata niitä. Kato. Ei sun sähköiskua, Puhelinkeskuksessa. Pistetään yöasetukselle, kun tänään on kallista sähköä. Se on perinteinen, että keittiö lieden syöttöön laittaa työmarkka. On perinteinen, täällä otettiin 2 paikkaan sitten. Joo, kun se
muuten se kyllä sulakkeet paukkuisi koko ajan meillä. Kyllä. Varsinkin nyt kun lämmitysjärjestelmät on päällä, niin Kyllä. on eritelty. Tosiaan aika nopea operaatio siinä mielessä, että eihän ole ammattimieheltä mennyt joku 1,5–2 tuntia, niin sen jälkeen saatiin uusi keskus tähän paikalle ja sitten kytkettyä noin sähköt ja meille käyttöön tänne. Ja sitten tosissaan lukitti sitten nämä kaikki muut meillä täältä, jotta ei me, eikä asiakas, eikä kukaan vieras sitten pääse täällä vahingossa sitten kytkemään päälle mitään näitä muita sähköpiuhoja, että täällä oikeasti sitten jännitteettömiä ne kaikki. Ja muihin me ei päästä käsiksi kuin sitten tähän työmaasähköihin. Joo, ja tietenkin aurinkopaneelit, kun täällä oli katolla, niin tänne tuli sitten uudet tarrat tietenkin sitä varten, että kun pitää olla aina jokaisessa sähkökeskuksessa, mikäli sinne tulee syöttönä sitten aurinkopaneeleista, niin pitää olla sitten siellä merkinnät, koska muuten jos ei sieltä aurinkopaneelin inventaripäädystä tai turvakytkimestä vedetä virtoja pois, niin muuten teillä sitten sähköä tulee koko ajan kaappi, jos vaan aurinko paistaa. Keittiöiden kohdalla todella tärkeä työvaihe on se, että teillä on näkyvästi tänne teipattu mieluiten siihen keittiön seinälle sitten kaikki kalustekuvat, naamakuvat. Toi havainnekuva on ihan kiva, mutta ei välttämättä pakollinen. Naamakuvat ja sitten tämä pohjakuva, josta sitten sähkärit näkee, että mihin kohtaan on tulossa jääkaappia, allasta ja mihin pistorasiaa ja sun muuta vastaavaa, koska tässä ne pystyy vielä tarvittaessa mitata, että mihin kohtaan tulee sitten mitäkin piuhoja. Sama sitten myöskin tuo putkari, joka vetää sitten tänne nämä vesiputket, niin pääsee sitten laittamaan ne paikalla. Ja siinä näkyykin, nyt paljastetaan, että Noblessalta tulee tänne keittiöön. Siitä tulee myöhemmin sitten video. Mutta yksi ehkä isoin meidän vaikuttava homma oli tässä projektissa, kun me tähän projektiin ilmoittauduttiin, niin mä tiesin, että tässä tulee olemaan tosi moni eri työvaiheita, tosi moni eri firma tekemässä, eri henkilö, täällä on putkaria, sähkäriä, viemäriä laitetaan, niin täällä on tosi paljon erilaista, täällä on kaikki IV, ilmanvaihtosuunnittelu, sähkösuunnittelu, viemärisuunnittelu, etc. Niin mulla oli yhtenä ehtona se, että me valitaan tähän firma, joka pystyy hoitamaan ne kaiken. Sen takia me valittiin tähän kohteeseen Spigotti. Päästiin Spigotin kanssa yhteistyöhön vielä kerran isot peukut, koska se on helpottanut mun elämää aika jumalattomasti, koska mulla on vain yksi puhelinnumero, mihin mä voin sitten soittaa ja varmistaa erilaisia asioita ja sitten yksi firma hoitaa ne kaiken. Ei tule semmosia vähän työmaalla, kun eri putkari ja eri sähköfirma, niin tulee semmoisia päällekkäisyyksiä, jotka kuvat ei esimerkiksi millään tavalla käy keskenään yhteen tai muuta vastaavaa, niin tässä kun ne tulee saman firman sisältä, niin suunnittelu, valvonta, toteutus, koko homma, niin tulee vähemmän semmoisia päällekkäisyyksiä. Niin siitä isot pisteet Spigotille. Tämän kaltaisia yrityksiä pitää Suomessa olla vähän enemmänkin, kun saa sen niin koko paketin sitten kerralla. Koska tälleen niin kuin rakentajan näkökulmasta tai urakoitsijan näkökulmasta se on suuri apu. Te ette usko, kuinka monesti me ollaan työmaalla soiteltu yhden miehen putkari, sähkäri ja suunnittelutoimistoja sun muihin, kun yritetään saada ratkaisu johonkin pieneen kysymykseen. Niin nyt se hoituu yhdellä puhelinsoitolla. Joten ottakaa tekin huomioon. Sen takia tämä video on sponsoroitu Spigotin kanssa. Mä annan sulle kuule mikrofonia. Ai. Juu. Mitäs siellä tapahtuu? Laitetaan kalusteita kattoon. Eli mitä tehdään? Eli ensin kerätään tavarat tästä laatikoista ja sitten asennetaan ne kuvien mukaiselle paikoille tonne. Simppeliä. Miten teillä oikein toimii tää, kun teillä vaihtuu kaveri silloin tällainen, kuka tulee tänne? Mistä te tiedätte jatkaa samasta? Onko se jotenkin niin hyvin tehdyt ohjeistot ja piirustukset? Kyllä, meillä on tietty tyyli tähän sähköasennukset, niin mun ei tarvitse periaatteessa katsoa kuvia muuta kuin, että mikä kalusto tulee mihinkin. Ja mä tiedän valmiiksi, että miten se on kytketty. Esimerkiksi jos on tommonen kytki, missä on 2 nappia, niin sille tulee 3 karvaa.
Ei sit mä tiedän mitä väriä on käytetty, että mikä valo syttyy esimerkiksi tästä kytkimestä ja mikä toisten kytkimestä. Siihen ei välttämättä semmoista oikeaa tyyliä, mutta kunhan on kaikilla samanlainen, niin se riittää. Sitten se menee kerralla oikein, eikä tarvitse purkaa. Mikä siihen tulee? Tuoksi se vaan lamppuvaraus vai? Siihen tulee valaisin pistorasia, eli siihen voi laittaa jonkun katosta roikkuvan valon. Todennäköisesti tää on niin matala tila, että ei välttämättä semmoista ehkä tuu, mutta sitten siihen voi vaihtaa joku pintavalon tai jonkun vastaavan. Mutta nää ei oo suunnitelmissa, niin näin tehdään. Vähän rapataan ylimääräisiä tasoituksia pois, niin spotti istuu sitten mukavasti sinne. Sä voit vähän näyttää, että millainen se lamppu on, mikä tänne tulee sitten. Kyllä. Eli tämmönen. Eli muuntaja tulee väliin ja muuntaja laitetaan sinne ja se jähtyy siellä mukavasti, kun siellä on tilaa. Sitten napsautetaan spotti paikalle ja koitetaan olla tekemättä kattoa hirveästi jälkiä. Niin se napsahtaa siihen. Se on hyvä. Sitten otetaan sähkömiehen erikoistyökalu, sähkömiehen vatupassi. Se on tarkka kuin mikä. Tuosta katsotaan. Onko noita on millilleen? On millilleen suorassa. Laitetaan vielä kansi paikalle. Katsotaan sekin passilla suoraan. Se on siinä. Onko tää niinku normaalia teille, että niinku sähkärit käy niinku näin pitkällä aikavälillä? Tai silleen, että tulee tämmönen niinku... Te ootte käynyt täällä silloin, kun seiniä rakennettiin. Kyllä. Sehän on... Meillä olisi optimaalinen aikataulu aika lailla siinä ennen siivoojia tulla käymään. Että se on niinku semmonen täydellinen kohe, jos pystyy tekemään silleen, että kaapeloinnin jälkeen tullaan seuraavan kerran ennen siivoojia. Meidän jälkeen laitetaan sähköt päälle ja siivoojat paikalle ja kämppä luovutetaan. Se olisi semmoinen optimaalinen tilanne, mutta aika harvoin se tietenkin toteutuu silleen, mutta se olisi niinku semmoinen optimaalinen tämmöisissä perustaloissa. Totta kai sitten jos on vähän erikoisempaa taloa ja on jotain sähköistä WC-pönttöä tai vastaavaa, jota joutuu siinä rakennusvaiheessa käydä kytkemässä, niin se on tietysti eri asia, mutta tälleen lähtökohtaisesti niin se on semmoinen täydellinen aikataulu. Toisaalta ensimmäinen asia, joka tulee pistorasiaan kiinni, olisi niinku imuri. Kyllä, niinku... kyllä. Kutakuinkin näin. Sitten laitetaan ATK-pisteet ja antennipisteet noin varovasti kuoritaan, ettei tehdä johtimien jälkiä ja taiteltaan turhat pois sieltä ja sitten vaan tuolla on värit, simppelit ohjeet taas. Sitten vaan taitellaan piuhat kohdille ja puristaa kiinni ja ei muuta kuin nettipiuhaa kiinni.
Homma toimii. Sinne painetaan ja sitten otetaan pihit ja ylimääräiset pois ja johot. Lätket roskiin ja kansipaikoille. Se on valmis. Ja sitten laitetaan antenni. Pikkukakkoset näkymään. Olis tää jotenkin helpompi? Joo, tässä ei tarvitse tehdä liittimiä ollenkaan, että tässä on vaan valmis taas jousiliiti, mihin tuo kupari ja johdi sitten työnnetään ja tuosta kuoretaan noin pois. Pikkusen katkaistaan sopivaksi. Sinne niin ja kansi päälle. Ja ruukiin. Ja sitten tuossa antennipisteen ympärillä on sitä häiriönpoistokarvotusta, niin siinä on tärkeää, että se ei osu siihen keskikupariin. Että sit se ei toimi kunnolla se piste, jos se osuu. Ehkä se on se tärkein tuossa paikassa. Antennipisteessä siis. Eli tänne tulee makuuhuoneisiin sähköpatterit lämmitystä tuottamaan ja varmasti aivan riittävää. Lämpöiset varpaat tulee sängyssä. Ja just eikä mene. Se on siinä. Eli nyt käydään talon jokainen piste läpi, mitä ollaan asennettu ja mitataan, että suojamaadotus on joka paikassa. Se on tärkeää. Kaikki mitkä ollaan asennettu, niin kaikki pistorasiat ja kaikki valaisin pistorasiat ja kaikista mistä vaan kohtuudella saa maadotuksen mitattua, niin mitataan läpi, että ei maadotus katkia missään välissä. Ja isoja arvo otetaan sitten talteen pöytäkirjaa varten. Eli alle 1 megaohmia pitää olla arvoja. Hyvältä näyttää. 0,0. Ei itse asiassa alle 1 ohmi, ei megaohmi, vaan alle 1 ohmi. Onko toi joku oma patentti toi sun viritelmä? Joo, vanha selkä alkaa olla niin huonossa hapeessa, että turhat kyyristelyt pitää välttää. Niin simppeli listan palanen ja huomattavasti mukavempaa ja helpompaa. Sitten kun on jatkuvuudet mitattu, niin seuraavaksi mitataan koko kämpä eristysresistanssia. Siinä mittauksessa katsotaan, ettei mitään nauloja ole, kaapeleita tai ruuveja, jos ei timpurit joskus tekee semmosia yllätyksiä aina silloin tällöin. Sä katsot niin pahasti. Tän kun unohtaa tänne, niin sit posaattaa. Eli ei unohda. Tuo tonne. Niin kerropas nyt vielä kerran, mitä sä teet nyt. Mä mittaan eristysvastusta. Talon eristysvastusta. Jota ei vieläkään ihan onnistu, kun joudutaan jatkaa vähän. Ja eristysvastuksella tarkoitetaan noiden sähköjohtojen eristystä eikä millään tavalla tätä asunnon. Kyllä. Vertti auttaa. Älä nyt mene räplää sitä TikTokia vaan. En mä katso. Mä oon kattonut vaan ulos tästä. Eli tossa on milliampeerit, tossa on millisekunnit, niin kirjataan aina tulos mitä mä sanon. Eli nyt mitataan vikavirtojen toimivuuden. Ensin tulee ne millisekunnit.
26,5 eli siihen 90, just siihen. 17,8. 25,8 ja 19,5. Miten hirveä paperihommia sä oot tekemään jo? Kyllä. Nyt on pöytäkirjat valmiina ja valot toimii. Ja pistorasiat toimii. Nyt ei tarvitse käyttää keskuksiin, niitä päästään palottaa kramulan ja kaikki. Vielä joudut tehdä väliaikaiseksi joku sähköt meille, että saadaan tuonne koppi vielä lämpimäksi. Kyllä. Tehdään sille tuonne keskukseen alaosaan semmonen väliaikainen roikka vielä. Niin se käydään sitten ehkä joskus vielä purkamassa. Mutta muutenpa alkaa olla sähköt sitten valmiit. Valot toimii. Sitten perinteisesti tässä käy kuitenkin se, että saunan kiukaan joutuu käydä myöhemmin kyllä. No joo, se on vielä tietysti. Mutta eipä se. Se on pikkujuttu. Pikkujuttu. Kaikki on tosissaan meillä onnistunut Spikotin kautta. Täällä on kaikki LVIS-työt, suunnittelut, teot, tarkastukset, kaikki niin kuin mennyt aina meillä nappiin. Että on päässyt itse paljon helpommalla, kun ei tarvitse sillä osapuolelle koskettaa olla erikseen 5 eri firmaa yhteydessä, että ketä hoitaa mitäkin. Mennyt näppärästi. Nyt kun on sähköt kytketty, niin me päästään viimeistään tätä kämppää ja laittaa peilit ja kaikki muu kondiksi. Ei muuta kuin nähdään seuraavassa jaksossa. Se on moro.